tulee sieltä vaan ja pakkanenkin on ollut, mutta niin sitä vain tulee. Minä olen itse tekemä hirsilatti. Se on koonnut sen vähän erikoiseen malliin, se on vähän yli 81 vuotta. Miehen mittainen koira. Älä mene sinne siellä, hei. Älä mene sinne. Tässä on Etelä-Venäjän susikoiria näin. Mä menen niitä vähän kuttumaan tuonne lähemmäksi. Tämä on vanha Venäjän koira.
7 vuoden ikäinen ja tämä on tuotu 4-vuotiaana Venäjä. Hyvä se Opelin pyytäjä tämä on. Kaukana häämöttää ruskea keski-aasialainen, se on tämä sura.